lähdössä Lontooseen. Jos. Hei vaan hei ja tervetuloa seuraamaan Lärkula Musical 2023-2024 vuosikurssin Lontoon reissua. Täällä me istumme Burger Kingissä lentokentällä ja täällä on Selina. Hei! Kyllä, ja about tunnin päästä alkaa boarding meidän koneeseen. Jännittävää, tervetuloa mukaan tähän huimaan seikkailuun! Au! Tässä näemme musikaaliartisti-opiskelijat luonnollisessa elinympäristössään. Indeed, asian ytimessä ystäväiseni. No niin, ja kuulkaa, täällä ollaan ja lento on myöhässä, eli alkaa vahvasti. Mutta me luotamme siihen, että kyllä se siitä ja kohta päästään lähtemään, vaikka Emil vähän epäilevästi tuossa minua tuijottaakin. Hyvää huomenta täältä Lontoosta, täältä bunk bedin yläkerrasta. Täällä on myös lippuja. Me olemme kaikki änkeytyneet samaan huoneeseen, tai siis meitä on täällä 8 ja loput on sitten toisessa huoneessa. Itse asiassa valehtelin, mihin meitä täällä 8 on. Meitä on seurattava sukepunta. Joo, mutta kuitenkin. Olemme heränneet Lontoon aamuun, täällä on ihana auringonpaiste ja joo, eilen tultiin aika myöhään, seikkailtiin undergroundilla tänne majoitukselle ja sitten haettiin iltapalaa ja mentiin nukkumaan, mutta nyt on uusi päivä ja uudet seikkailut. Tästä se lähtee. Yes. No niin. Joo. Selina katselee täällä nettanevaa. Elikkä joo, kukin täällä tahoillaan valmistautuu päivään. Tänään on ohjelmassa muun muassa tanssitunteja. Pineapple Dance Centerillä Vilma on ainakin ihan lähössä. Ja en mene mihinkään Pineappleen, kun mä lähden kävelemään. Joo, Netta lähtee kävelyllä. Mä aion myös kohta lähteä aamukävelylle puistoon. Ja sitten mä menen sinne tanssitunnille. Pääsitte ainakin sinne mukaan. Ja sitten illalla on, tai itse asiassa päivänäytöksiin oli myös jengiä menossa, mutta illalla Selina menee katsomaan Phantomia. Illalla on myös ohjelmassa West End musikaaleja ja sellaista tänään ainakin. Ja ehkä kaikkina muinakin päivinä. Se on tuolla. Kyllä, tuolla. Siinä me mennään pian. Yes. No niin, tanssitunti on ohi. Se oli jatsia ja se oli aikamoista meininkiä, vai mitä sanotte? Todella hauskaa. Oli aivan ihanaa. Jep. Kyllä. Ja siinä oli Dua Lipan Training Season. Kyllä. Ja nyt me istumme täällä jossain päin Lontoota ja meillä on fika, koska se on pakollista tähän aikaan päivästä. Koska kello on kuitenkin Suomen aikaa nyt jo 3, eli ollaan 2 tuntia myöhässä. Kaffepaus, näin. Hyvä, hei. 2 tuntia, puoli tuntia, apua. Kyllä, ja tästä me jatkamme sitten kohta kämpille laittautumaan iltaa varten. Aurinko paistaa! No niin, kuulkaa, nyt me olemme matkalla illalliselle ja menemme sinne metrolla. Te kuuluuko mitään, kun me ollaan täällä ulkona, mutta täällä ollaan, niin täällä on jengiä paljon.
nyt on illallistettu ja tuolta jengi hajaantui vähän eri suuntiin. Tänään ohjelmassa muun muassa Frozen, Guys and Dolls ja mä suuntaan sitten itsekseni katsomaan Wickedia. Apollo Victorian Theatre on nyt suuntana. Yes. No niin, hyvää huomenta. 3. päivä tai 2. päivä, en ole ihan varma, starttaa nyt ja täällä valmistaudutaan taas päivään. Eilen nähtiin kaikkea hienoa. Minä olin katsomassa Wickedia ja se oli upea. Mitäs Netta olit katsomassa? Minä näin Jamien! Everybody's talking about Jamie! Se oli tosi hyvä. Hei hei! Se oli tosi hyvä. Ja mites loppujengi? Mä olin katsomassa Phantomia ja se oli tosi hyvä. Yeah! Ja me oltiin katsomassa miehiä ja nukkeja. Guys and Dolls. Se oli uskomaton kokemus. Se oli siis niin päräyttävä, että menee loppukäät toipua siinä. Mitään sellaista. Eli onnistunutta on ollut tähän mennessä ja tänään sitten ohjelmassa lisää musikaaleja, mutta ensiksi lähdemme brunssille. Siellä herkutellaan. Onion rings. Very good. Täällä sateisessa, kauniissa, harmaassa Lontoossa. Meillä on joku äänenavaus. Ollaan matkalla Lyric Theatre nimiseen teatteriin, jossa mennään katsomaan Hadessa. Ja sitten tosi monella on illalla edessä. Siksi. Oh mami, miks tää on näin sumee? Joo, taas oli tosi hieno. Mutta juu. Sataa, on harmaata. Jee. Löydettiin hyvin suomalaiseen Kalevala henkisyyteen sopeutuva maalaus. Pysähdyttiin katsomaan sitä. Suge, mikä fiilis? No, tääkin on tämmönen suomalaisen harmaa. Kyllä. Mutta kivaa täällä silti on. Kuinka monta kertaa joku on tullut kehumaan sun takkia tämän matkan aikana? No, ainakin 10. Oho, se on aika paljon. Ollaanko me eksyksissä? Ei olla eksyksissä. Hienoa. Koska Vilma johdottaa. Vilma johdottaa, niin ei olla eksyksissä. Löydettiin joku urheilukauppa, missä on jumalattoman monta kerrosta. Ja nyt nää täällä jotain shoppailee. Suge, ajattelitko ostaa jotain? No en. Et? Mä tälleen niinku mielikuvashoppailen, mitä mä niinku ostaisin jos voisin. Aivan. Ajattelitko ostaa jotain? En varmaan. Okei. Täällä hyvä Vilma. Tuun näyttää niitä tälle kameralle. Tällaiset urheiluhousut oli mukavat päällä. Wow. Yeah. No niin, Lyric Theatrella ollaan täällä odottamassa, että Hadessa on alkaa. Mä ei mitään hajua missä muut istuu, mutta meitsillä on paikka, joka on hyvin kaukana lavasta. Tässä on niin mahdollisimman ylhäällä. Joilla vaan näkyy tuolla tommosena pikkusena, mutta oli vähän halvat liput. Oh, I've heard there's great
Oikeesti kyllä. Oliko se lärkkiskamera? Ihan superhyvä. Siis ihan ei saa kiroilla, oli superhyvä. I've been dreaming of this since my whole life. Oikeasti koko elämä. Joo, mä en osannut odottaa yhtään mitään. Mä olin siis ihan haipeis koko ajan. Kiitos Six. Kiitos. Kiitos. Okei. We were there! Woo! It was the best show. Hey, London town! This is amazing city! Meillä oli juuri aivan loistava street performance, koska Matilda got caught in the moment ja hän vaan veti meille, kuulkaa, Dolly Partonin 9 to 5! Siinä oli karaoke-laite. Joo! Ja free karaoke! This city is full of life! Yes! We love it here! Surprises. Yeah, definitely. Amazing. Me ollaan matkalla Mount Viewin kouluun. Täällä on hirveä ääni täällä. Metrossa on hirveä ääni. Mutta sinne ollaan matkalla. Päästiin kakkoskerrokseen bussiin. Mä voin näyttää mun aamupalan. Mitä se on? Toast and egg. Toast and poached egg. Oh, fancy. Eli ubi sogi. Oh. Hyvä. Löysimme perille. Jee. Jee. Löydettiin perille. Alkaa koulukierros. Viimeistä iltaa viedään. Täällä ollaan Miiman kanssa Chinatownissa kävelemässä kohti Sondheim Theateria. Me mennään tänään katsomaan Les Miserables ja Selin tulee mukaan ja sitten jengi oli menossa katsomaan myös Phantomia ja Moulin Rougea ja Cabaret oli tänään kova juttu. Eli joo, viimeiset hommelit vielä ennen kuin huomenna suunnataan sitten kotiin. Sopii kaikille, mutta se ei pärimeekö mä itse Acciones. No niin, hei vaan hei. Viimeistä päivää viedään ja vähän alkaa porukalla vauhti hiipua. Me tultiin Emilin kanssa käymään vielä kahvilla ennen kuin lähdetään tonne hotellille hakemaan kamat ja sitten se on kuulkaa kopiaklubbi. Moi. Moi kaikki. Tänään on vähän ehkä väsynyt päivä. Meillä on ollut niin paljon vasteja. Pitäis mun esittäytyä tässä jotenkin? Hei, Ehkä. Moi, mä oon Emil, mä opiskelen kanssa täällä samalla linjalla. Niin, moi mä oon Jemina, mä oon tehnyt tätä videoa koko viikon. Ja joo, on ollut kivaa kyllä. Siis on ollut tapahtumarikas 5 päivää. On juostu paljon eri vasteja, musikaaleja on ollut paljon ja kyllä te tiedätte, joo. En turhaan tässä selittele mitään. Onko sulla jotain kommenttia tähän tilanteeseen? Ei mulla enää kyllä.